Kähkönä Jani, ravintola Tornin kummipelaaja. Numero 1, Kujanpää Tat. Toinen johtaja Koski Tomi. Ottelun tuomitsee Pasi Rauta. Avustavina toimii Joakim Väärälä, Jussi Juusola. Ajassa 10 minuuttia. FC Santa Claus siirtyy 1-0 johtoon. Ajassa 25 minuuttia. Vierasjoukkue siirtyy 0-2 johtoon. Maalin tekijänä numero 13 Roina Simo. Ajassa 32 minuuttia, FC Kemin varoitettu pelaaja numero 6, Kupari Henri, joukkueen kapteeni. Ja tästä rangaistuspotkusta FC Santa Claus siirtyy 0-3 johtoon, maalin tekijänä numero 5, Pöyli Olli. Ajassa 55 minuuttia, FC Kemi tasoittaa tilan.
ajassa 78 minuuttia. FC Santa Claus siirtyy 4-1 johtoon. Maalin tekijänä numero 10. FC Kemi kiittää yleisöä. Ottelu päättyy lukemiin FC Kemi 1, FC Santa Claus 5.